lähestyy ja siksi ajattelen kokeilla, että miten tämä vappuviuhkan tekeminen onnistuisi. Siihen tarvitaan silkkipaperia ja keppi, joka vielä puuttuu. Mutta tärkeintä on nyt osata leikata sitten oikein, jotta näistä viuhkan suihkaneista tulee sopivan levyiset. Leikkaamisesta puheen ollen on tärkeää aina, mistä me leikataan. Valtion ensi vuoden talousarviossa on suunniteltu isoja leikkauksia sote-alan järjestöille osana valtiontalouden sopeuttamisohjelmaa. Ja on fakta, että Suomen talous pitää saada kuntoon, mutta mitä tulee näihin järjestöihin, niin suurin osa kuitenkin tekee tuloksellista ja vaikuttavaa työtä, niin kuin me Herossa tehdään. Me järjestetään erilaista matalan kynnyksen toimintaa oppimisvaikeuksisille, jotta he pärjäävät niin arjessa, opiskeluissa kuin työelämässä. Ja siksi pitää osata leikata harkiten ja oikein. Me tehdään yksityiskohtaisia raportteja rahoittajille vuosittain toiminnasta ja päättäjiä ehkä tässä vaiheessa kannattaisi perehtyä niihin. Väärästä kohdasta leikkaaminen voi koitua yhteiskunnalle kalliiksi.